Olkaa sydämellisesti tervetulleita tähän Tapilan seurakunnan pitkään perinteikkääseen sarjaan nimeltään Musiikkia puolen päivän aikaa. Viime vuonna meillä tätä sarjaa ei ollut. Tänä vuonna me olemme täällä ikään kuin laboratorio-olosuhteissa täällä Otaniemen kappelissa. Ja kiva, kun teitä on täällä paikan päällä muutamia rohkeita, jotka ovat tulleet meille eläväksi yleisöksi. Ja suurin osa meillä yleisöstä on täällä striimauksen takana, kuka missäkin kojensa ääressä alkaa tekin, jos sydämellisesti tervetuloa. Tästä kesässä on siis 6 konserttia, joissa on pienehköjä kokoonpanoja. Ja muistetaan eräs konsertissa 100 vuotta sitten syntynyttä Astor Piazzollaa. Ja tänä päivänä Jannella ja minulla on olemassa sitten toinen suomalainen säveltäjämestari, tosin suomalainen, Joonas Kokkonen, jonka syntymästä tulee kuluneeksi tänä vuonna 100 vuotta. Ja tämä meidän konserttimme alkaakin tämmöisellä kokkososiolla. Ja Janne soittaa aluksi Joonas Kokkosen teoksesta 5 bagatellia osan liikut. Sydämestä teille. Thank you.
solje heijastele illan sulla. Lepän sinun silmistäsi, näen unta lapsen lailla, niin kuin tummat tutulaulut, kuuset sammu lapsellisesti. Se ei tahtonut saada unta. Siltä oli joku lehtiä putosi. Katsoin puuta. Se oli hyvin valkoinen ja hyvin kalkea. Thank you.
Young.
rautvaissa onnen unelmoissa. Laaja lakeus kuin jättiläinen uinu jälkeen päivän arkiteinen. Yksin yksin iri yksinäinen valvoi iäisesti ikäveinen. Valvo niin kuin valvot sydämeni ahdistellen menneeseen aikaan. Kuinka paljon todeksi Kosella tuossa oli sellaisia hyvin ohuelti piirrettyjä luonnoksia ja rehevää kesää aikaa. Kiitoksia paljon. Onneksi olkoon.